Nyt lähdetään seikkailemaan Wildernessia ja ollaan siellä niin kauan, että saadaan oikein kunnolla kuokkaa ja katsotaan vaan kauan selviytyä. Pistää oikein timeri päällä. Siitä lähtee, huijataan muutama sekunti näköjään. Ja sitten katsotaan kauan selviytytään. Yritetään vähän tutkia tätä paikkaa sama. Mä en oo ihan hirveästi mennä. Mitä helvettiä, tässä on joku vesikin. Mä en tiedä, että tässä on tämmönen. Otin 250 muuten mukaan, jos ihmettelette, että ihan sen takia, että tässä on jotain muutakin panosta, kun tuo menettää kearit vaan. Niin menetään sitten rahakki kaikki saman tien. Niin 3-levelinen kaveri tuolla, niin. Onko täällä Wildernessissä jotain muuta, niin jotain järkevää tai jotain? Tuolta tulee joku kaveri. Ei lupaa hyvää. Ei todellakaan lupaa hyvää tää paikka. Juu, tästä tulee aika nopea homma kyllä. Okei. Mennäänkin muualla. Ja otetaan juoksu pois, että katsotaan kuinka kauan selvitään täällä. Tästä voi tulla aika nopea toimintaa. Ehkä olisi kannattaa mennä jotain muuta reittiä. Ehkä mä lähetän johonkin muualle sittenkin. Tästä tulee muuta aika nopeat turpajuhlat. Kiertää täältä näin. Onko nämä kaikki luolat semmoset, että näihin ei päästä? Nämä kaikki memberijuttuja tarvii käydä kokeilemassa. Mulla ei niinku mitään tietoa meinaasta. Ei niinku pienintäkään. Ui jumakauta. Sitten mä en esimerkiksi ihan varmilla tää toimii. Onks tää niinku ton levelinen kaveri voi iskeä muuhun? Te nää. Mitä koristeet? Mikä tuolta tulee? Joku skeleita on ihan tää tulla. Se on mun kaveri. Okei, nyt ollaan päästä tän asti. Millä mä pääsen tuonne? Mennään tuolta. Mikä tuo? Ei, kun se on toi on se hämmetin akiliitin homma. Sen mäkin osaan sanoa. Okei, sielläkin joku portti. Mulla on vahva tunne, että sinnekään pääsi. Onks tossa joku kaveri? Tää ei lupaa kivaa. Okei. Älä tapa mua, niin kiva. Ei se, että mun rauha antaa ollut. Mennään vaan eteenpäin rauhassa. Noniin. Nyt se lähti mun perään. Ei lähtenytkään. Ei mitään, se oli mukava kaveri. Ei tehdä mitään. Miksi toi jahtaa mua? Ei, älä sano, että sekin tulee tänne sieltä. Tulee kai. Ai. Turpaa tulee ja kovaa. Eikä se ole moki. Ei se mitään kisaa. No, se johtaa mua. Ei kun memberi juttu taas. Okei, mä epäilen, että mä katsotaan nopeasti karttaa, mihin mennään. Pääseekö tuolta jostain tuosta? Se jahtaa mua edelleen. Se jahtaa. No. Kato, se tulee perässä. Se haluu mestat mu. Mä tiedän sen nyt jo. Täällä on Black Knight, ei. Minä edään vähän niinku tän nyt kyllä jumiin, mä tiedän sen nyt jo. Kato. Täällä moonwalkki. Mitä helvettiä? Ei. Kokeillaan, jos saadaan tästä kaveri.
Olisiko niin hyvä tuuri, että se on suomalainen? Venezuela. Okei, jätetään se kaveri rauhaan. Mennään eteenpäin. Kato, jos se lähtee meidän mukaan, mutta... Ei se lähtee ohi vaan. Kato, mihin mennään täällä näin. Okei. Mikä tää on? Riitterdemon. Mikä tämmönen? Mä oon ikin nähnytkään. Vitu Tom mä haluan tappaa. Onks tää joku paha? Tää on enemmänkin niitä. Riitterdemon. Mikä hitto tämmönen on? Tää on tää tavaraakin. Mitä täällä on? Bird Bone. Mitä hitto? Mikä on? Mä haluan ottaa tommosia luu. Mitä sillä tehdään? Onko se hauta? Katsotaan nyt. Nyt tarvii oikein katsoa. Nyt... Olikin ihan kiva. Laitaas tosta XP. Mitä tästä saa? 5 XP. Voi jumalauta. Kyllä on muuten todella hienoa. Mihin se meni se demoni? No mä tapasin ton demoni. Mä oon tämmösiäkään tiennyt täällä on. Eikä muista muuten tietenkään hajukaan mitä nää iskee tai mitään. No, ei tää näytä olevan kovin paha kaveri ainakaan. Yksi tämmönen tapetaan, koska mä haluan tietää mitä tässä tapahtuu. Tai mitä täältä saa siis. Onks täältä noita hemmetin palaneet luit vaan? Ei, otas tuo XP-hoppu pois. Mikä täällä? Demonic Ruins. Okei. Kaikkea sitä täällä on. Hei! Onks tää? Pääseekö tännekin? Tuossa onkin joku silta, mutta onko se melupaikka? Mä menen käymään siellä. Teiraneilla. Ei mitään, toi vaan rumempaa näköinen. Niitäkin kyllä kauhean komistus on. Onks nää jotenkin vähän sama asia kuin ne... Mitä siellä Karamialla on ne lesser-demonit? Onks nää niinku vähän niinku jotain... Pahempia, parempia? Mulla ei niinku hajuukaan. Ei oo muuten ketään, kun silloin kun mä oon tehnyt noin combat-hommia, että mikä on paras tuo, mitä kannattaa tappaa, niin tuo... Mitä? Tässä complete creator for... No mikä hemmeti taskimään yhtäkkiä tein? Mitä se tarkoittaa? No eikä se nyt väliin. Mikä toi? Mä haluun ton. Mikä tää? Mitä siitä saa? Okei, mä ei hajuukaan. Tehdään sittenkin vielä semmonen, että tuo... Tapataan yksi vielä, koska mä haluan tietää, että onks tuossa saaks tostakin tää leveli? XP tai... No. Okei. Terveys syödäkin väliin. Niin, mulla ei kesken, kuka mä unohdin jo. Niin silloin kun mä kyselin jossain vaiheessa, mikä on paras niinku F2P kreature, mitä kannattaa mestata, kun kehittää combat-leveleitä. Kuka ei ollut näitä ehdottanut, niin onks nää niinku mistään kotosi siis? Ja onks nää niinku hyviä, kun näitä Wilderness perään, niin näitä ei kannata tappaa. Kertokaa joku. Ja mikä on paras, mitä nää voi dropata? Oi saakeli, näiskö 9 aina vielä. Okei, yksi tämmönen mestataan vielä, sit mennään katsomaan eteenpäin paikkoja. Tuossa tuo XP-tolkku takaspäin. Ja attakille mennään. Ja ennen kuin joku kysyy, että miksi hitos mä käytän attakkia, niin mä olen päättänyt, että mä aion hakata se 80. Mä en oo pitkäaikaa itse asiassa tehnyt mitään muuta kuin toi sulatellut paarei. Niinku leveleistä. Mulla on niitä ihan hitosti vielä pankissa. En edes muista kuimottua, mutta monta. Ja suurin osa mitrilliä. Sitten on adamanttiakin ainakin vielä. Ja sitten tietenkin koalia. Koali on yli 45 000, 47 000 ainakin. Niin siinä menee tovi. Ehkä toinenkin ja kolmaskin vielä. Se on ihan hyvä silti etkeville sulatelle, mutta siis se on tylsää. Se on todella tylsää. No niin. Eikö sä et saanut mitään? Eikö sama kuin ei? Okei. Mä epäät tästä XP:tä. Okei, tässä saa ihan kivasti. No en mä tommosta katsoa. Mennään eteenpäin. Mikä tää kaveri oli? Eikö se ole sama kaveri? Nyt laitetaan tuo tosta.
Mikä tää idea? Mikä tää idea niinku on? Mitä siinä on? Mitä runeja? Natura. Jarttim. Ei mä ymmärrä. Eikö sä voi mitään muuta tehdä? Tätä ei voi eksamina. Mitä se tarkoittaa? Ei mitään ajukaan. Eteenpäin. Jos joku käy jotain sulattelemassa, niin mun on pakko kysyä, miksi? Miksi tää kävisi joku? Onko se vähän enemmän niinku koristeen täällä? Noniin. Joku hito spider iskee päässä. Joo, siellä onkin näkyy, että sillä pankki. Mennään sinne. Ei, onko tääkin joku mempupaikka? Mikä tää? Pas? Mitä se tarkoittaa? Ei tää pysty juttelemaan kanssa. Onks tää joku semmonen... Tänne ei voi iskeä tää joku... Ei tässä ainakaan mä pystyisin iskeä tuohon. Paitsi onks... Ei, ihan ei, se katoskin. Täällä on tämmönenkin paikka. Mikä tää nyt on? Ei mä haluta poistaa tää kaveri. Mä annan tässä muuallakin. Tuolla on jotain porukkaa. Ja tää. Okei, mitä mä nyt oon? Mikä vaikka tää? Step over the line to fight. Mitä? Mikä vaikka tämmönen? Jäätään joku tappelupaikka vaan. Okei, ennen kuin mennään itse asiassa tänne joku kuoli sinne saman tien. Mä käyn katsomaan tuohon hänen. Tää onkin aika kiva paikka. Mä menen tänne näin pyörimään. Mistä mä tulin? Tosta. Mikä tää portaali on? Ja mikä tuo? Mikä? Bounty Hunter portaali. Se kuulostaa kivalta. Lähdekö tästä? Mitä? Uusi Battle World. Mitä hittoa? Tästä. Ei niin ehkä alkaa miettimään. Minä tuon. Memberi. On se nyt itse pitänyt arvoa. Tosakin joku. Mennään tonnekin jo. Täällä mä tästä pöllemältä. No ei sit. Okei. Toi äsken ihme joku fight-alue. Mulla ei oo hajua mitä se tarkoittaa. Mä menen siinä. Eikä mä menen tästä. Jos tää menee tästä. Okei, en tiedä mitä... Jaa, okei. Castlevars. Mennään sinnekin. Okei, tää onkin aika kiva paikka. Siis mä ajattelin, kun täällä oli just pankki. Mikä hitto, mikä tää, mutta täällä on joku tämmönen. Mitäs täällä tapahtuu? Mitäs täällä tapahtuu? En mä halua mikään teleportata, kun mä tiedän mikä paikka se on. Mä en halua tulla kauhean pitkällä. Missä on... Minä niin tappelupaikalliset. Täällä on porukkaa aika pippoa. Mitä eroa siinä tappelupaikassa tähän tappelupaikkaan? Tai niinku tuon LOL. LOL vaan. Mikä se täällä oli, se portaali? Mennään takas sinne. Onko se tää? Mikä? Free for all. Okei. Onks tää iso alue? Mä ajattelin, pääsen mä toki hämäämään, kun tuon perälitten johonkin. Mulla on joku hajuka, mitä tää käy vaikka. Ja sit mulla kiinnostaa enemmän pääsemään tää pois, jos tarvii. No, se nähdään sit. Onks tää niinku mitään muu kuin pelkästään tätä tappelua? Mennään ton ihan perään. Niin pitkä kuin päästään. No ei tää on kauhean pitkällä päässä. Okei. Okei, tää saa vissiin isketty, niin sit toisin mennään ton.
Jos tää joku tämmönen vaan pikkualu, niin no, ollaan sitten. Hei, täälläkin jotain. Mennään tuolla. Mitä hittoa täällä tapahtuu? Tää lentelee laavaa. Mitä tuo, mahtaako tosta ottaa osumaan susuun? Tai niinku käydä jotain? En mä tiedä, mä jätän. Mennään tuolta läpi. Tutkitaan vähän. Onks tää muuttu tai? Kertokas sama muuten mikä tää paikka on. Tai mikä tää niinku, kyllä mä tiedän mikä tää paikka on, niin free for all, mut siis tuo, mitä täällä tehdään? Se vaan katosi johonkin. Hei, täälläkin joku. Mitäs täällä on? Joku hito labyrintti vai? Saa mitään järkevää. Ei. Ei tule joku talo. Mä menen sinne. Se tikkaa. Itse asiassa, onko tää semmonen paikka, että tuo pääsestä pääsee? Pystyykö täältä iskeä täältä toisia pelaajia? Kun mä ajattelin, mä oon sit jostain semmonen paikka, että pystyy iskeä. Mä muistan, että mä oon joskus nähnyt joku video meinaamista. Joku pystyy iskeä jotain, mutta ei, en mä tiedä, voi olla, että mä oon ihan väärässäkin. Okei, täällä ei oikein kyllä mitään ihmeellistä. Minä voi. Ei täällä on vesistökin. Mennään täältä. Kierretään täältä kaukaa, ettei heti kuolla. Ja tuolla joku tavara jos. Pääseekö täältä edes ympäri? Pääsee. Tyhjä ämpäri. Juu. Mikä tuo? Ei, kun pääsee pois vai. Nähdään siinä joka tapauksessa. Jaha, ei sitten. Ei sitten. Mitä tuo... Tuolla on joku kaveri. Joku kattila päässä. Miksi siellä on joku 13 levelinenkin? Mä haluan kokeilla yhtä juttua enempää, kun mä lähden pois täältä. Onks mä iskeä tuohon? Oi. Mä olisin vaan kokeilla. Hei! Mä en ole ikin tappanut ketään pelaajaa. Nyt mä haluan kokeilla. No, hei! Mitä hittoa? Eikö täältä saa mitään tavaraa näistä? Ei vaan niin sillä saisi se tavaraa. Mikä? Se jobitila. Mä oon tappanut 2, mutta en mä tiedä, mikäköhän tää joukko on? Onks tää joku... Mitä hittoa? Onks nää siis oikein pelaajia? Onks nää mikä nää? Mistä noin nyt tuli tänne takas? Niin onks nää bottei? Mä menen morjestaan niitä. Onks ne iskee mun kaikki kerralla? Mä menen tuohon viereen. Ei kun mä haluun sillä jonoa näitten kanssa. Mä kuuluu tiimiin nyt. Siis, mitä nämä kaverit tekee tässä? Onko se botteja vai ei? No nimistöitä ainakin voisi olla. Jos mä isken tommosen yhteen tappaan, niin lähdetäänkö kaikki kimppuun? Ja täällä tappelu menossa.
Mulla ei ole ajua mikä. Okei, mun on pakko kokeilla. Jos mä isken tuohon, mitä tapahtuu. Okei, en mä tiedä. Mä lähetän pois. Se on ihan huono paikkaa. Tuot tulee taas joku. Turha yrittää. Hetkinen, menikö se nyt takaisin sitä? Nyt se iskee muuhun, mä en tiedä nyt jo. No niin. Mitä, miksi mä liikkuu? No! Ah. Mulla ei hajukaan, miksi mä en pystyn liikkua äsken? Okei. Se paikkaa käyty läpi. Mainaks mä kuolen heti, jos mä menen tästä ulos? Just hit me. Mitä? En mä tiedä mitä se tarkoittaa. Joo. Tarkoitas mä en päästä takaisin niinku. Ei mä takaisin. Joo. Sanoin mä kaverit täältä. 60-88. Hei, toi on semmonen. Hei. Meneekö tääkin se sama kasteen? Menee. Mennään seikkailemaan vai ei ketään muuta. No aika mukavia nää toisetkin pelaajat kuitenkin. Mikä se spelli se oli se, mikä se iski muu, kun mä pystyn liikkumaan? Mikä se idea oli siinä, kun ne vaan seisoskeli siinä tuo jonossa siellä Free for All paikassa? No niin, sain mä kaveri tästä. Noniin. Käyttääkö tää sitä samaa spelliä, ettei voi? Joo. Mutta nyt me tehdään semmonen homma, kun se... Ootas, minkälainen se on? 6. Eli jos me lähdetään ton ylöspäin, niin... Tuleeko se perässä? Käydään kokeilla. Aha, se iskee aika paljonkin. Noniin. Okei, tää ei toimikaan sillä, kun mä ajattelin. Noniin. Mene. Ei, mitä hitto, se iskee 15. Okei. Ei tää ollutkaan kiva kaveri. Ei saa kyllä. No, tästä lähti nyt henki kyllä aika nopeasti. Mene. Ei mene mihinkään. Ei jumalauta. Ei, iskeekö se taas se, että mä liikkuu? Ei. Saa. Okei, mennään tänne. Kokeillaan, jos me päästään taas vielä johonkin. Missä se nyt on? Tuolla. En mä tommoista spelliä tiedä nyt on. Okei, mä kuolen tähän. Mä voin melkein vannoa, mä kuolen tähän näin nyt. Mä en tiedä pääseekö tuolta ylös edes enää, mutta älä nyt iske sinne, kun menee tonne noin. Noniin. Mene. Eikö tässä voi mennä? Aha. Eli ei pääs siitä. Okei, nyt mun tarvii lähteä sit tonne. Ääni johonkin mennään kauhealla vauhdilla. Moi! Noniin. Tää on niinku menetetty peli tämä. Kyllä mä luotan, mä selviin tästä vielä. Noniin, alas! Mene! No! Hyvä, nyt se ei... Mä pystyn juoksemaan. En enää. Enpä tietenkään. Mitä, tekeekö ne kaksi niinku muu yhteistyötä täällä? Run, multi, run! Koko ajan mä juoksen, en mä pysty! No! Hei, joku auttaa mua, jee! Mene, ei jumakauta. No! Nyt, ei!
Älä iske ei jumakauta. No, kuin pitkällä mä olen. Liian pitkällä. Okei, mä kuolen nyt. En kuollut vielä. Eikä vielä. Älä iske muu. Nyt lähtee henki. Ei, mene. Hei. Mä selvisin. Sitten mä kuulen tähän vai? Ei. Okei. Mut me ei lähettää pois. Mä sanon, että me ollaan täällä niin kauan, kun joku saa mun hengiltä. Okei, mut nyt ollaan vaarallisilla vesillä. Ja se on vaan tommonen kaveri. Äijällä on pankki selässä. Pakko arvostaa. Ei otet enempää nää riippeenä. Joo. Mikäs tämmönen? Täälläkin on kauhean määrä porukkaa vaan tässä pyörimässä. Mikä tää? Yrittääkö tää iskeä muu? Miksi mulla lukee, että ei mitään levelihommaa? Nyt se iskee muu. Ei saakeli, onko se sama kaveri taas? Noniin. Nyt annetaan se sit tappaa meidän... Niin tuo. Ei! Tää on kyllä liian iloistavaa tää. Mikäs tommonen kaveri on? Häh? Ja mitä tää nyt tapahtuu? Mitä? Ei tällaisen tehty. Jaa. Voi jumalauta. Okei. Mitä helvettiä tuossa tapahtuu? Mä en tommosesta kyllä tehnyt yhtään mitään. Siinä meni rahat, kuoltiin. Jäi Bladebody ja Blade Lexit kitesiä. Pitäisikö mun uudestaan kokeilla? Mut kertokaa nyt joku ihme mulla. Et mitä tossa kävi äsken? Mä en tiennyt, että siellä voi iskeä tuolla montia. Mitä hittoa? Mulla tehtiin joku 1000 damagea kerralla. Mut joo. Laittakaa kommentteja, mitä hittoa tossa tapahtui. Mulla ei niinku hajukaan. Mä en käy tuolla Wildernessissä niinku oikeastaan ikinä. Kuoltiin. Ja semmonen ei edes tuntiikaan selvitty. Oltais selvitty, jos en olisi lähtenyt toi seikkailemaan. Siinä missä oli niitä muita pelaajia. Tutkittiin se alue kuitenkin. Kertokaa mulle kommenteissa siis, mitä tapahtuu. Onko siellä Wildernessissä yhtään mitään? Ja sinne ei muuten enää meni, jos siellä ei mitään järkevää. Ja ei siinä mitään. Nähdään ensi kerralla. Moro.